Morjesta kaikki. Tulin tekemään vähän joistakin elokuvistani vähän videoita. Mitenkäs mä saan tän käännettyä? Ei tätä saa. Yksi on tämmönen kuin Conan Barbaari, missä on Schwarzenegger. Tämä kertoo, tekee lyömättömän debyyttinsä valkokankaalla legendaarisena soturina ja sankarina nimeltä Conan Barbaari. Kylmäverisen kulttipäällikkö James Earl Jones ja tämän raan murhaajajoukon avuksi orvoksiin saattama Conan kasvaa armottomassa orjuudessa vain päättyäkseen viihdyttämään julmia vangitsijoitaan. Gladiaattorina hänet lähetetään kaukoitään hioman taistelutaitoja, mutta Conan onnistuu pakenemaan ja omistautuu vaaralliselle veriselle taka-ajolleen kostaakseen vanhempiensa teurastuksen. Nyt tämän miekkaa hallitsevan soturin on kukistettava veren ja noiset vihollisensa kuolemaa uhmaavassa toimintaseikkailussa täynnä rohkeutta, voimaa ja päättäväisyyttä ja hyvän ja pahan mittelyä. Missäs tässä on tuo elokuvan kesto? Tossa. Elokuvan kesto on 2 tuntia ja 5 minuuttia. Tässä on ainakin yksi minun lempielokuvistani ja lempiparhaista näyttelijöistä Arnold Schwarzenegger. Käykää hän tilaamassa minun YouTube-kanavalla ja kommentoimassa tästä elokuvasta Conan Barbaari kimmontuu.official on minun tämän virallinen hetkinen YouTube username ja sit seuraavana on pari elokuvaa kans tämmönen kuin Kill Bill Vol 1 ja 2. Tämä on Quentin Tarantinon muistaakseni ohjaama elokuva. Morsiamen kostoretki jatkuu entisen palkkamurhaajan tappolista on tehty tosi tarkoituksella 2. Ensimmäistä nimeä on jo vedetty yli. Vuorossa on lisää EX-kollegoja. Silmä lappua kantava murhablondi Elliot Driver ja alkoholismin partaalla hoipuava Pat. Nämä tappajat ovat kuitenkin vain välietappeja. Koston kuumalla valtatiellä Black Mamba haluaa tehdä tilit selväksi miehen kanssa, joka rakasti häntä ja sitten päätti hankkiutua naista eron raimalla mahdollisella tavalla. Mutta tuomion enkelin tehtävä on kaikkea muuta kuin helppo, sillä pillillä on vielä yksi armoton ässä hihassa. Tämän elokuvan kesto on noin 2 tuntia 11 minuuttia. Tässä on näyttelee Uma Thurman ja
sekä muita hyviä näyttelijöitä mukana myös. Sitten on Kill Bill 1, eka elokuva siitä. Tämä kertoo kans samasta. Palkkamurhaajasta Black Mamba, Uma Thurman, murhayrityksen kohteeksi omissa häissään. Päävastuullinen on mies nimeltä Bill, naisen ex-työnantaja ja rakastaja sekä rikollispomo, jonka käskyn alla toimii myös iskun suorittanut eliitti tapporyhmä Deadline Viper Assassination Squad. Nainen herää arpeutuneena koomasta vuosien kuluttua mielessään vain yksi ajatus. Hän kostaa Pillille, hän kostaa kaikille, hänen elämänsä ainoa tehtävä on tappaa kaikki, jotka yrittivät murrata hänet 4 vuotta aiemmin. Quentin Tarantino ohjaama tämäkin elokuva myös. Tämän elokuvan kesto on 1 tunti ja 46 minuuttia. Tässä oli kiteytettynä pari elokuvaa. Niin kuin minun lempielokuvista kerrottuna, mitkä on minun lempielokuvia. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan sitten. Ehkä silloin olen hankkinut joitain uusia elokuvia vähän lisää, mistä voisin tehdä videoita YouTube-kanavalleni. Ei muuta kuin ensi kertaan sitten, ja käykähän kommentoimassa ja tilaamassa minun YouTube-kanavani kimmontuu.official, ja käykää kommentoimassa niihin videoihin sitten, mitkä mä olen, tai tämä videon, minkä olen tehnyt ja ladannut YouTube-kanavalleni. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!